Tervetuloa katsomaan mun kouluratta-harjoituksia. Tämä luokka, minkä mä ratsastan, on helppo C, tutustumisluokan kouluohjelma pitkälle radalle. Tätä on käytetty siis kenttäratsastuksessa. Tämä on kenttäratsastuksen tuttariluokan helppo kouluohjelma. Mä kerron, mitä tuomari antoi pisteitä ja mitä se kommentoi. Tässä ensin oli tämä pituushalka siellä harjoitusravissa, pysähdys liikkumatta, tervehdys ja sitten harjoitusravi. Mä sain 6 pistettä ja säilytä suoruus. Mulla oli vähän kiemurteli tuossa alussa. Sitten mä lähden raviin vasemmalle. Mä päätin mennä tämän luokan kokonaan harjoitusravissa, vaikka mä tiedän ihan hyvin, että olisin voinut mennä myös kevyessä ravissa. Mutta mä saan muulin vaikutettua vähän paremmin harkkaravissa ja otin sitten kanssa sen riskin, että se kulkee vähän alitemmossa ja liian hissukseen tuossa harkkaravissa. Tässä tehdään sitten seuraavaksi voltti vasemmalle, minkä halkasia on noin 15 metriä, tai siis tasan 15 metriä. Mun on ehkä vähän hankala hahmottaa noita kokoja, mutta tuomari ei kyllä merkannut lappuun mitään mun ympyröiden koosta. Tästä saatiin kans 6 pistettä, ja tuomari toivoo, että lisää raviin niin kuin energiaa eteen. Ja sitten tässä jatkellaan sitten harjoitusravissa. Nyt kun katson itsekin tätä videota, niin olisi ilman muuta pitänyt vähän keventää, niin olisin saanut vähän vauhtia lisää muuliin, kun mun on vähän... Siis en pysty istumaan harjoitusravia, jos ravi on tosi reikvasta. En mä usko, että kukaan pystyy, ehkä huiput, mutta en minä ainakaan. No tässä piti sitten tehdä lävistäjää ja mennä keskiravia. Ja tuomari kommentoi tuohon, että 5 pistettä ensinnäkin. Että toi mun keskiravi ei eroa harjoitusravista. Sitten jatketaan oikealle ja siinä kanssa tehdään sitten pian pitkän sivun keskeltä voltti oikealle, taas 15 metrin voltti. Tämä rata oli mun mielestä mukavan helppo oppia, koska tämä on niinku, suht symmetrinen, että ensin tehdään asiat toiseen suuntaan ja sitten toiseen suuntaan. Vähän oli eroavaa tuolla lävistä ja ravilla ja sitten laukkaa tehdään sitten pitkällä sivulla. Mutta tästä voltista saatiin 5,5 pistettä ja kommentti oli, että ravi hiipuu. Eli en saanut pidettyä sitä sitten kovin aktiivisena. Mulla oli kans tossa kohtaa ihan snadisti kyttäs noita estekamoja, mitä oli tossa kentän aidan ulkopuolella. Yhdessä toisessa kohdassa se kiemurtelee tossa vielä vähän pahemmin. Tää meni vielä ihan silleen ok. Sitten tässä otetaan pysähdys tonne portille. Ja siitä me saatiin 6 pistettä. Ja kommentti oli, että ei ole tasan ei tapahtunut tuo pysähdys, eli jalat ei ollut tasan. Sitten tässä on vähän keskikäyntiä. 6 pistettä saatiin keskikäynnistä ja olisi tuomari toivonut taas lisää energiaa sitten tähän. Mutta mun mielestä muuli kulki siis muuliksi todella energisesti ja hyvää käyntiä tuossa. Sitten otetaan tuossa pitkän sivun keskellä sitten harjoitusraviin. Ja tässä saatiin 5,5 pistettä ja että me ei menty tuonne kulmaan. Olikohan se just... Joo. Joo, eli tuomarin loppukommentoissakin oli, että kulmiin saisi mennä niin kuin syvemmälle. Sitten otettiin tuossa laukkatuomarin kohdassa, saatiin 6 pistettä. Se ei ollut ihan pisteestä, ei noussut, niin siitä saatiin huomio. Ja sitten tässä tehdään laukkaympyrä 20 metriä, eli koko kentän ympäri. 5 pistettä ja siinä tapahtuu raviin tippuminen. Lukeekohan tos, että mutta korjaa ehkä. Sitten tässä jatketaan vähän harjoituslaukkaa ja sitten mennään kohta lävistä ja keskilaukkaa. Eli vähän reippaammin, en tiedä tapahtuuko se tässä. Saatiin 6 pistettä ja sitten, että säilytä tasapaino. Sitten tuolla, kun saavutaan uralle, niin on, no siinä se tasapaino. Siitä tiputetaan sitten raville. Jatketaan sitten ravissa ja sitten uusi laukka heti tuomarin kohdalta. Ja tästä äskeisestä ravista saatiin 6 pistettä ja tästä laukasta kans 6 pistettä ja kommentti, että asettuu oikealle. Harjoituslaukka ympyrästä 6 pistettä. Ja sitten se laukka jatkuu tässä edelleen ja kohta tehdään sitten keskilaukkaa tuolla toisella pitkällä sivulla. Tässä se muuli kanssa. Tässä laukas tiputtaa raviin. Jep. Tässä vaiheessa.
Tästä, joo, siinä. Eli harjoitusluokasta keskiluokasta 4 pistettä. Ja sitten kanssa, että suoruus ei säily. Tuossa se näkyikin, että se katto noita estekamoja tuossa aidan vieressä. Noin, sitten 6 pistettä tuli tuolta laukkapätkästä vielä. Sitten otettiin tuomarin kohdalla raviin. Ja jatketaan harjoitusravissa 5,5 pistettä ja ravi hiipuu. Joo, tämä olikin todella sitä hiipimistä tämä loppuvaihe. Ja sitten tullaan vielä lopputervehdykseen. Siitä saatiin 7 pistettä ja kommentti, että melko suora. Kokonaispisteet 97,5 ja sitten nämä lisäpisteet, mitä saatiin, oli 6,5, 6,6, 6, yhteensä 135 pistettä ja prosenteissa se oli sitten 58,696%. Tuomarin sanalliset loppukommentit oli, että symppis ratsu, ravin lisää energiaa, ratsasta kulmat paremmin, parempaan tasapainoon ja yhteistyöhaluinen. Tuomari oli tosi kiva ja reilu ja antoi hyviä vinkkejä ensi kertaa varten.